Fantastic YouTube-kanavaa pitävät Joni ja Sara ovat pariskunta, jotka möivät 3 vuotta sitten koko omaisuutensa ja lähtivät kiertämään maailmaa retkeilyautolla. He saapuivat takaisin Suomeen ja elämä retkeilyautossa jatkuu vuoden ympäri edelleen. He kuvailevat itseään minimalisteiksi, jotka nauttivat simppelistä elämästä ja pyörien päällä elämisen tarjoamasta vapaudesta. Ja pääasiassa he elävät nimenomaan leirintäalueiden ulkopuolella luonnon keskellä ja harrastavat tätä nimenomaista puskaparkkeilua. Toivotaan lämpimästi tervetulleeksi Joni tästä Fantastic YouTube-kanavalta. Tervetuloa. Kiitos. Siihen. Joo. Joni, täällä meikä papereissa ei edes muuten lue sun sukunimiä, niin mikä se on sukunimesi? Helmisen Joni. Kyllä, Helmisen Joni. Kyllä. Nimenomaan. Tosiaan te möitte 3 vuotta sitten koko omaisuuden ja lähditte kiertämään maailmaa retkeilyautolla. Joo, se oli silloin aikoina, me mietittiin, että jotain pitää nyt tehdä, että halutaan lähteä kiertämään ja me otettiin lopulta sitten vuosi vapaata töistä. Ja koska se maksaa aika paljon vuoden olla pois töistä, niin me myytiin koko meidän omaisuus pois asuntoa myöten. Ja vuosi siellä Euroopassa meni, että tosi hieno reissu, tosi hienoja muistoja jäi siitä. Ja varmasti lähdetään uudestaankin vastaavalla reissulla. Joo. Missä kaikkialla te siis kävitte? No käytännössä kaikkialla muualla paitsi Espanjassa ja Britanniassa. Kaikki muut Euroopan maat? Kyllä. Itä-Eurooppaa pitkin Kreikkaa ja Kreikasta talvia. Sitten sieltä tultiin kevään myötä sitten Italian kautta Norjaan. Onko tämä justiinsa sieltä siis? Tämä on Kreikassa talvella, missä me oltiin sitten, että Bulgariassakin oli lunta, kun lähdettiin sinne päin kiertämään. Joo. Ja te kysyitte aina niin kuin pidempiä pätkiä sitten niin kuin samassa paikassa, niin kuin sanoit, että koko talvi Kreikassa vai? No itse asiassa ei. 30 000 kilometriä tuli ajettua ja keskimäärin 100 kilsaa päivässä. Että meillä oli varmaan noin 300 eri yöpaikkaa, missä me oltiin. Joka päivä liikuttiin. Mutta Eurooppa on niin iso tavallaan alueena ja se on niin paljon nähtävää, että edes vuoden aikana, ja vaikka noin monta eri paikkaa nähtiin, niin kyllä sinne jäi 4 vuotta voi helposti vielä kiertää sieltä. Joo. Onhan tuossa Euroopassa, vaikka se maailmankartassa katsottuna onkin semmoinen ihan pieni niemike siellä, niin kyllä siinä aika paljon kierrettävää voisin kuvitella, että riittää. On, ja siellä on niin monta eri kieltä, niin monta eri kulttuuria, ja myös luontokin on niin paljon erilaista eri paikoissa, että aina on sellaista niin wow-efektiä tulee aina, kun vaihtaa maata tai vaihtaa aluetta. Joo. Ja varsinkin nimenomaan uskoisin, että tätä puskaparkkeilua harrastaessa löytää semmoisia paikkoja, mitä ei niin kuin välttämättä ehkä siitä niin kuin normaalisti totutusta skaalasta tai niin kuin kuvasta niin välttämättä tulisi huomattua. Joo, ja sitten se on se, että me itse päätettiin, että me ei mennä mihinkään isoihin kaupunkeihin, koska sä voit aina lentää lentokoneella Eurooppaan ja mennä isoon kaupunkiin tutustumaan, mutta sitten se on aika vaikea lähteä luontokohteita kiertämään siellä maassa, jos sä menet lentämällä. Et aikaisemmin meillä oli Kia Ceed ja teltta mukana ja nyt me vaihdettiin asuntoautoa. Joo. Tässä tulikin vähän justiinsa tätä näin, mutta että minkä takia te haluatte nimenomaan harrastaa tätä puskaparkkeilua sen sijaan, että kävisitte tosiaan leirintäalueilla? No se on aika jatkumo siitä tosiaan, että Kia Ceedillä mentiin luontokohteisiin ja teltalla oltiin ja nyt sitten käynnissä vaan nostettiin meidän sitten retkeilyn luksustasolle, että asuntoautolla. Ja jos me ollaan jossain luontokohteessa, niin sieltä leirintäalueelle ynnä muihin on pitkä matka yleensä sitten. Että mieluummin sitten viettää sitten illan ja yön siellä sitten. Joo. Luonnon keskellä. Miten sitten niin nämä paikat, mihin te aina olette mennyt, kuinka te löydätte nämä tai kuinka ne valikoituu? Oletteko te mennyt ihan sillain, minne tie vie vai? No yleensä meillä on ollut matkaa, me ei haluta ikinä suunnitella matkaa, että aamulla katsotaan mihin sitten päivällä ja illalla mennään. Niin. Mutta siinä on paljon apuna, on eri karttoja, puskaparkkikartta löytyy, on Park4Night-appia ja ihan Google Mapsin satelliittinäkymästä
Ja siinä Kreikassa me käytettiin paljon sitä, että satelliittinäkymys kattavaa rantaa ja mihin meni tie sitten sen rantaan, niin ajettiin sitten sinne. Varmaan monilla tässä herää ajatus siitä tämmöisestä puskaparkkeilusta, että kuinka laillista kautta laitonta se on. Onko se? Se on ihan täysin laillista. Se on täysin laillista. Se on käynnissä samanlaiset oikeudet on retkelle sä sitten asuntoautolla kuin teltalla. Että autolla nyt et totta kai pääse siihen samaan paikkaan, mihin teltan saa laittaa pystyyn, mutta tieverkosto sisällä kun pysyy, niin se on täysin laillista. Kyllä. Sitten sä mainitsit myös tällaisesta, että teillä on olemassa Puskaparkki Facebook-ryhmä. Joo, siellä on aika paljon ihmisiä. Että varmaan 3-4 vuotta sitten se perustettiin ja sitten porukka alkoi tulemaan sinne. Ja kyllä se aika suosittua kumminkin lopulta on Suomessakin. Että kun menee jonnekin pistohiekalle vaikka, niin siellähän on yleensä rivillinen autoja yleensä kesällä. Että porukka haluaa luonnon keskelle rauhoittumaan. Joo. Miten vielä tästä Facebook-ryhmästä, minkälaista tietoutta te jaatte kautta, niin kuin minkälaista keskustelua siellä käydään? Jonkin verran just niistä paikoista ja varmaan just sitä tekniikasta, mitä siellä on aurinkopaneeleista sinä muista. Ja sitten totta kai se karttaa, porukka päivittää, siellä lähettää viestiä, jakaa hyviä paikkoja. Siihen niin sen ympärillä olevaa tietoa jaetaan. Joo. Ei ihan hyvää fiilistä vaan. Joo. Onko se lähinnä Suomessa niin tapahtuvasta tästä puskaparkkeilusta vai niin kuin Euroopan laajuisesta? No kesällä se aina siirtyy, aina porukka lähtee aina kesälomareissuille, niin siinä vaiheessa, mutta talvellahan se on koto-Suomessa suurin osa porukkaa kumminkin. Joo. Miten muuten tämä, miten sä sanoisit, sä oot myös Suomessa harrastanut ja harrastat vuoden ympäri, kun asut tässä retkeilyautossa, onko Suomessa tämän puskaparkkeilun harrastaminen erilaista kuin Euroopassa tai maailmalla? No meillä on jokamiehenoikeudet, nyt se tavallaan muuttuu siinä ja myöskin Suomessa on hyvin paljon vähemmän ihmisiä. Ikään se löytyy sitten sitä rauhaa aika paljon helpommin kuin sitten jossain Saksassa tai Ranskassa tai muussa maissa. Että meillä aika pitkälti myöskään sellainen palveluverkosto niin tavallaan leirintäalueen ulkopuolelle ei ole vielä kehittynyt niin paljon kuin Euroopassa. Ranskassa on 16 000 palvelupistettä karavaanareille leirintäalueiden ulkopuolella, kun meillä on Suomessa vähän reilu 100. Niin tavallaan siellä on hyvin paljon pitkälti mennyt sitä, että palvelut on siirtynyt niille, ketkä liikkuu paljon ja ketkä ehkä kaupungin keskustoissa on yhden yön ja jatkaa matkaa taas sitten. Joo. Onko se minkä tyyppisiä nämä palvelupisteet? Yleensä parkkipaikka lähellä keskustaa. Sitten siellä on myöskin nämä tyhjennykset ja täytöt löytyy samasta paikasta. Joo. Sitten tommonen kysymys, että ootko sä ikinä kokenut, kun sä oot tätä puskaparkkeilua harrastanut, niin minkälaisia vaaran hetkiä? No varmaan vaarallisia ollut se, että yksi koditon heitti meitä autolla kivillä, mutta se oli vaan siinä kiukustunut, kun tultiin hänen rannalleen sinne, mutta ei muuten ole. Että totta kai faktanahan Suomihan on maailman turvallisin maa, ja jos lähtee täältä Eurooppaan, niin kaikki muut on vaarallisempia, mutta sellaista vaarallisuuden tunnetta ei ole ikinä tullut, että vaikka missä ollaan oltu. Että kyllä mä sanoisin, että aika rauhassa kumminkin karavaanari saa olla niin Suomessa kuin Euroopassakin, vaikka ei menekään leirintäalueelle. Joo. Ei ole tullut ikinä tilanteita, että olisit mennyt liian lähelle jonkun kotireviiriä ja joku olisi siitä hermostunut? No siis se kuuluu myös vähän niin kuin se etiketti, jota toiset huomioon, ja en mä ikinä menisi toisen talon eteen tai toisen mökin pihan läheisyyteen tai hotellin pihan eteen tai vastaavaa, että pitää ottaa huomioon kumminkin ympäristö siinä, mihin sitten parkkeeraa yöksi. Joo. Selkeätä pelisilmää. Joo, se on perusmaalaisjärki yleensä, mikä riittää siinä helposti. Se maaginen maalaisjärki, Kyllä. jota meillä kaikilla on, eikö niin? Kyllä. Hei, Facebook-ryhmästä eteenpäin vielä digitaalisessa maailmassa, kun liikutaan, tämä teidän YouTube-kanava, Fantastic,
niin minkälaista sisältöä teillä on ollut ja te julkaisette täällä justiinsa täällä Fantastic-kanavalla? No, me aloitettiin itse siitä meidän matkasta. Mä ajattelin, että hei, että tehdään itselleen päiväkirjaa videomuodossa ja sitten kerrottiin käynnössä päivittäisiä, mitä me tehtiin sen reissulla ja miten me ensin löydettiin vettä tai vastaavaa. Ja sitten kun muuttiin Suomeen, niin sitten se muuttui siihen, että koska me muuttiin autoon ja niin käynnössä sitten kerrotaan siitä, että mitä ongelmia ja miten me ratkaistaan ne ongelmat sitten asuntoautossa asuessa. Et pitkälti just sitä asumista ja perusarkea, mitä me kuvataan sitten. Joo. Kuinka monta videoa teillä on jo ilmestynyt? Varmaan 3,5. Joo. Et kyllähän niitä on tehty silleen, että varmaan 3 vuotta nyt, niin kyllähän niitä tulee sitten itsestään oikeastaan. Ja edelleen tulee. Juu, kyllä. Tällä talvella saattaa vähän hiljaisempaa olla, mutta sitten taas keväällä, kun on vähän kauniimmat kelit ja muut, niin sitten taas jaksaa kuvata. Kyllä, kyllä. Mitäs te tosissaan edelleen elätte puolisosi kanssa nimenomaan tällaisessa matkailuautossa, niin onko tämä ihan pysyvä elämäntapa, suunnitelma teillä? Ajatteko loppuelämänne elää näin? No itse asiassa silloin, kun me lähdettiin matkalle, me sovittiin, että me ollaan se vuosi ollaan matkalla siinä asuntoautossa ja sitten tullaan takaisin Suomeen ja ostaa takaisin uusi asunto, mutta jäätiin asumaan autoon. Ja me ei ole tehty missään vaiheessa mitään periaatepäätöstä, että me oltaisiin johonkin saakka autossa asua, vaan asutaan niin pitkään, kun tuntuu hyvältä. Ja tällä hetkellä se tuntuu hyvältä, niin jatketaan sitä samaa. Ja normiarki rullaa. Joo, me käydään ihan normaalissa päivätöissä kummatkin ja sitten se toimii oikein hyvin. Että mulla on työmatka 7-27 minuuttia ja riippuen missä ollaan yötä. Kieltämättä joo, se on siinä mielessä hyvä, että voi parkkeerata vaikka ihan duunipaikan viereen. Ja joo, yksi jo oltiin duunipaikan parkkipaikalla, mutta se oli vähän sellainen outo tunne siinä käydä nukkumaan siellä. Mutta ei pääse pomo karkuun niin kyllä. Pitkälle. Että. Joo. Mitä sä sanoisit näin yleisölle nytten, jotka täällä on monet nyt innostunut laajentamaan liikkumisen reviiriään nimenomaan tämmöiseen puskaparkkeiluun ja mahdollisesti miettivät jopa seurata sun jalanjälkeen ja myydä asuntonsa ja ostaa tuommoinen asuntoauto ja lähteä sitten kiertämään ja asumaan näin vakituisesti asuntoautoon, niin minkälaisia vinkkejä antaisit tälle yleisölle? No, auto voi aina muuttaa, ei tarvitse myyä mitään asuntoa pois ja testaa toimiiko se. Meillä oli vähän sellainen heittäytyminen, mutta ei sen pakko olla noin traaginen sitten se, että loppuelämäksi muuttaa se auto, vaan testaa sitten mitä toimii. Mutta siis mä ainakin paljon suosittelen sitä, koska mä tykkään juuri tästä elämäntavasta tosi paljon. Ja suosittelet myös matkaillessa niin kokeilemaan, vaikka ei ihan koko elämänsä siirtäisi tosiaan liikkuvaan kotiin, mutta omilla karavaanimatkoillaan kokeilemaan mahdollisesti sieltä leirintäalueiden ulkopuolelta myös näitä puskaparkkipaikkoja. Kyllä, jos tykkää luonnosta, niin se on tosi tavallaan hieno jatkumo siihen, että siinä on kumminkin vapaa-elämä, sä pystyt autolla ajamaan just sinne luonnon keskelle, mihin sä voit sitten nauttia siellä vaikka kävelemässä retkeilyreitin ja sitten tulla autoon illalla sitten lämpimään autoon ja omaa sänkyyn nukkumaan. Joo. Miten sä sanoisit, että miten tämän tyyppiseen tekemiseen, niin mistä kannattaa aloittaa? Kai se on tavallaan sitten helppo paikka, joku missä on ennenkin käynyt vaikka normaalisti autolla, niin sinne vaan sitten asuntoautolla ja siitä on hyvä aloittaa sitten. Joo. Meillä olisi tässä vielä jonkun verran aikaa, niin onko yleisölle herännyt mitään ajatuksia kautta kysymyksiä tähän aiheeseen liittyen? Eipä vaikuta täällä mitään olevan.
kaikki miettivät omassa päässään kovasti, että mikä voisi olla. Miten, haluaisitko sanoa tästä aiheeseen liittyen vielä jotakin? No siis puskaparkkila ainakin mun mielestä on tosi kaunis tapa tavallaan matkustaa, että nykyään toivottavasti tulevaisuudessa Suomessakin on sitten paremmin palvelut myöskin sitten kaupunkien keskustoissa, että sitä mä toivon ainakin tulevaisuudessa, että elämä helpottuisi taas sitä kautta sitten. Joo, että mihin suuntaan toivoisit, että tämä tekeminen kehittyisi, että toivoisitko, että niin kuin puskaparkkeilukulttuuri lisääntyisi täällä? Varmaan sellainen eurooppalainen karavanerikulttuuri, missä on just se matkaparkkia käytetään, että mennään keskustoihin ja sitten tavallaan kaupunkeihin kierretään, niin mä toivoisin sellaista tänne Suomeen, koska se toisi paljon saksalaisia ja muitakin karavanereita Suomeen enemmän, koska nyt aika tällä hetkellä moni menee Suomen läpi 2 päivässä tai menee Norjaan ja Ruotsiin, koska siellä on sitten taas palvelut, koska he on tottuneet siihen, että kaupunkiin voit mennä matkaparkkiin ja sitten mennä keskustaan siitä. Sitä mä toivoisin jossain vaiheessa, että Suomessa päästäisiin samaan tilanteeseen kuin Saksassa ja Ranskassa esimerkiksi. Onko nimenomaan tilanne se, että Suomi on enemmän tämmöinen läpikulkumaa verrattuna sitten? No ainakin niille, mitä mä oon puhunut, että siellä on aika moni sanonut, että parissa päivässä ajaa Suomen läpi ja käy katsomassa paikan X ja Y ja sitten jatkaa heti Norjaan siitä. Mutta totta kai mun kaverit saattaa olla enemmän sitten puskaparkkeilijoita kuin muuten, että saattaa olla otantateesta erilainen. Joo, kyllä. Mutta eipä siinä tällä erää sen kummempaa. Käykää ihmeessä, hyvät ystävät, käykää tuolla YouTuben puolella katsomassa tätä Fantastic YouTube-kanavaa ja muistakaa laajentaa sitä autoilureviirienne ja käykää tuolla myös puskaparkkeilua harrastamassa ja seuratkaa Joni ja Saran jalanjälkiä. Kiitokset paljon sulle haastattelusta. Kiitos. Ja oikein hyvää kevättä. Joo, kiitos.